Oppitunti 1. Seikkailun maku. Olen aina ollut utelias kokeilemaan escargotia. Todella. En koskaan uskonut, että seikkailisit ruoan kanssa. Yllättäen tykkään kokeilla uusia asioita. Entä sinä? En ole varma. Etanat eivät kuulosta kovin houkuttelevalta minusta. Se on itse asiassa melko suosittu Ranskassa. Ihmiset ylistävät mausta. Vau, en voi kuvitella miltä ne maistuisivat. Kuulin, että ne kylvetään valkosipulivoissa. Kuulostaa herkulliselta. Valkosipulivoita tekee kaikesta paremman. Nimenomaan. Ehkä minun täytyy olla rohkea tänään. Sinun on ilmoitettava minulle, onko se sen arvoista. Lupaan antaa yksityiskohtaisen katsauksen. En voi tuskin odottaa. Onko se hyvin erilainen kuin muut astiat? Ymmärtääkseni sillä on sekä ainutlaatuinen rakenne että makuprofiili. Kuulostaa kiehtovalta. Onko muita epätavallisia ruokia, joita kokeilisit? Varmasti. Haluaisin kokeilla myös sammakkojen jalkoja. En uskonut kuulevani sinun sanovan noin. Elämä on liian lyhyt tylsille aterioille. Etkö ole samaa mieltä? Todellakin. Ehkä minun pitäisi olla avoimempi kokeilemaan uusia asioita. Entä jos jaamme escargotin, jos tilaamme sen? Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Elän sijaisesti sinun kauttasi. Annan täyden kertomuksen kokemuksesta. Oppitunti 2. Kuntohulluudet. Oletko pysynyt kuntorutiinissasi viime aikoina? Täytyy tunnustaa, että olen pudonnut hieman kärryiltä. Mitä tapahtui? Onko sohvasta tullut liian mukava? Nimenomaan. Se kutsui nimeäni kovemmin kuin kuntosali. Ymmärrän sen. Sohvalla on tapa houkutella jäämään. Se on niin muhkea ja viihtyisä, tunnen melkein syyllisyyttä jättäessäni sen. Kuntosalin voisi aina tuoda sohvalle. Kuulostaa suunnitelmalta. Ehkä painonnostotyyny. Tai joustava nauha, kun tavoitat kaukosäätimen. Nyt se on harjoitus, jota voin tukea. Voisit olla ensimmäinen, joka keksii couch fitnessin. Kuvittele tiedotustilaisuus. Ole kunnossa poistumatta istuimestasi. Näen sen jo. Ykkösbestseller. Taattu. Voin kuulla naurun kaikuvan kuntosalin läpi. Ehkä aloitamme trendin UA Lounge and Lift. Ostaisin ehdottomasti sen. Näetkö tiedät paidat? Nostan kun siltä tuntuu, olisi melko suosittu. Voin vain kuvitella sen nyt. Kuntosalipuku kohtaa pyjamatyylikkyyden. Kokonaan uusi kuntoiluliike alkaa niin upea. Meistä saattaa tulla kuntojulkkiksia, ymmärrät. Tai ainakin sohvavaltakunnan tähdet. Paras osa. Kyykkyjä ei tarvita. Istu vain, naura ja nauti välipaloista. Sellainen on minun rutiini. Yhdessä voisimme valloittaa sohvaperunatreenien maailman. Oppitunti 3. Kohoavat ajatukset.
Tiesitkö, että CN Tower seisoo huomattavalla korkeudella? Olen kuullut, että se ulottuu yli 500 metriä maanpinnan yläpuolelle. Se on todellakin maailman korkein torni. Melko vaikuttava, eikö olekin? Erittäin vaikuttava. Se ei kuitenkaan ole toimistorakennus. Se on oikein. Se palvelee sen sijaan monia muita tarkoituksia. Kyllä, se on ensisijaisesti turistikohde, eikö niin? Nimenomaan. Ihmiset tulevat kaikkialta katsomaan näkymää. Näkymä on varmasti upea sieltä ylhäältä. Se on henkeä salpaava. Näet koko kaupungin horisontin. Voin vain kuvitella kuvia, joita ihmiset ottavat. Voi, he ovat poikkeuksellisia. Jotkut jopa vangitsevat auringonlaskuja. Kuulostaa kauniilta. Onko sen päällä ravintola? Kyllä, siellä on pyörivä ravintola. Ruokailen näköalalla. Haluaisin kokea sen. Onko se kallista? Se voi olla, mutta kokemus on jokaisen pennin arvoinen. Olen samaa mieltä. Mikä ainutlaatuinen tapa nauttia ateria? Lisäksi saat katsella kaupungin vaihtumista syödessäsi. Se näyttää lumoavalta. Rakastan ainutlaatuisia ruokailukokemuksia. Minäkin. Mikään ei voita syömistä korkealla maanpinnan yläpuolella. Ehdottomasti. Pitäisikö meidän käydä siellä jonain päivänä? Epäilemättä, se on pakko nähdä. Lisään sen matkalistalleni heti. Hieno idea. Tässä kaupungissa on monia piilotettuja helmiä. Oppitunti 4. Valokeilanäyttämöllä. Oletko koskaan tutkinut 40-luvun tuotantoja? Kyllä. Se oli merkittävä aika viihettä varten. Todellakin! Oletko kuullut näyttelijästä, joka näytteli monissa Broadway-näytelmissä? Viittaatko siihen, joka esiintyi Poikaystävässä? Nimenomaan! Hän kiehtoi yleisöä viehätyksellään. Uskon, että hän näytteli myöhemmin myös elokuvassa My Fair Lady. Kyllä! Tämä rooli määritteli hänen uransa, eikö niin? Se todella teki. Hänen äänensä oli lumoava. Ihmettelen, kuinka hän onnistui jongleeraamaan niin monia esityksiä. Sen on täytynyt vaatia valtavaa omistautumista ja lahjakkuutta. Lahjakkuudesta puheen ollen, haluatko koskaan esiintyä musikaalissa? Toisinaan olen haaveillut laulamisesta lavalla. Näen sinun loistavan valokeilassa. Olet liian kiltti. Luultavasti unohtaisin sanoitukset. Se on yleinen pelko esiintyjien keskuudessa. Luulen, että minun pitäisi ensin harjoitella paljon. Harjoittelu tekee ehdottomasti täydelliseksi. Ehkä voisimme joskus osallistua paikalliseen tuotantoon. Kuulostaa hauskalta idealta. Olen aina valmis johonkin elävään teatteriin. Minäkin. Rakastan live-esityksen energiaa. Se on aivan erilainen kuin elokuvien katselu, eikö olekin? Ehdottomasti. Yhteys yleisöön on maaginen. Löydämme esityksen pian. Oppitunti 5.
Muistiinpano menneisyydestä. Monta vuotta sitten Charlotte Church oli melkoinen sensaatio. Todellakin, hän oli merkittävä nuori lahjakkuus, eikö olekin? Ehdottomasti. Hänen äänensä kiehtoi yleisöä ympäri maailmaa. Muistan, että hänen esityksensä olivat henkeäsalpaavia. He todella olivat. Tiesitkö, että saksalainen opera-impresario löysi hänet kerran? Todella, se on kiehtovaa. Mikä hänen nimensä oli? Hänen nimensä oli Karl-Heinz Möller. Hän tunnisti hänen potentiaalinsa varhain. Mikä upea tilaisuus hänelle? Miten se tapahtui? Hän osallistui yhteen hänen paikallisista esityksistään ja oli lumottu. Kuulostaa sadulta. Allekirjoitiko hän hänet heti? Melkein. Hän kutsui hänet koeesiintymiseen Saksassa. Sen on täytynyt olla jännittävä kokemus hänelle. Se todellakin oli. Hänestä tuli kansainvälinen tähti pian sen jälkeen. Voin vain kuvitella jännitystä ja painetta, jota hän tunsi. Kuuluisuus niin nuorena voi olla ylivoimainen. Hyvin totta. Esiintyikö hän koskaan arvostetuissa paikoissa? Joo. Hän koristi monia legendaarisia näyttämöitä ympäri Eurooppaa. Hänen matkansa on todella inspiroiva. Ihailen tällaista lahjakkuutta. Se muistuttaa meitä siitä, kuinka tärkeää on tunnistaa ja vaalia potentiaalia. Ehdottomasti. Kyky ja mahdollisuudet kulkevat usein käsi kädessä. Ja joskus tarvitaan vain yksi henkilö uskomaan sinuun. Se on voimakas viesti. Toivon, että hän innostaa edelleen muita. Ei epäilystäkään. Hänen perintönsä resonoi aina musiikin maailmassa. Täydellinen muistutus siitä, että unelmista voi tulla totta kovalla työllä. Todellakin. Tässä on monia lahjakkaampia henkilöitä, jotka tulevat esiin tulevaisuudessa. Oppitunti 6. Viestinnän taide. Olen miettinyt, miten kommunikoimme viime aikoina. Se on mielenkiintoinen aihe. Mikä herätti ajatuksesi? Huomasin, että joitain huomautuksia ei pidä ottaa vakavasti. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Ihmiset vitsailevat usein. Nimenomaan. Yksinkertaiset sanat, kuten kiitos ja kiitos, voivat muuttaa kaiken. Ne lisäävät tällaista lämpöä keskusteluihin. Nuo sanat voivat tehdä typerästäkin kommentista ystävällisemmän. Kyllä. Se tekee aikomuksesta selkeän ja ystävällisen. Oletko koskaan Valitettavasti nähnyt kyllä. jonkun ottavan vitsin Se väärin? voi muuttua hankalaksi nopeasti. On aina parempi selventää vitsailemalla. Olen samaa mieltä. Konteksti on kaikki kaikessa viestinnässä. Voisinko ehdottaa, että huumorin tulisi tulla ystävällisyyden mukana? Ehdottomasti. Kevyt lähestymistapa auttaa kaikkia. Se tekee vuorovaikutuksesta nautinnollista ja hauskaa, eikö niin? Ja kun se yhdistetään kohteliaisiin sanoihin, se on kultainen. Se varmasti tekee. Huumori voi rikkoa jään. Uskon, että olemme samalla sivulla täällä. Muistakaamme aina sanoa kiitos ja kiitos. Kyllä.
Se voisi tehdä keskusteluistamme vieläkin parempia. Yhdessä voimme levittää positiivisuutta sanoillamme. Oppitunti 7. Markkinoiden ihmeet. Katsokaa kaikkia näitä vihanneksia, ne näyttävät tuoreilta ja kohtuuhintaisilta. Todellakin he tekevät. On hienoa tukea paikallisia viljelijöitä, eikö olekin? Ehdottomasti, nautin siitä, mistä ruokani tulee. Tarvitsen itse asiassa vihanneksia ruokaan, jonka aion tehdä. Mitä aiot kokata? Harkitsen runsasta vihannespaistia. Kuulostaa herkulliselta. Oletko tehnyt sen aiemmin? Kyllä, mutta se paranee joka kerta, kun teen sen. Mitä vihanneksia yleensä sisällytät? Rakastan paprikaa, kesäkurpitsaa ja herneitä. Erinomaisia valintoja, ne lisäävät niin eloisia värejä. Lisäksi ne maistuvat ihanalta, kun ne paistetaan yhdessä. Käytätkö erityisiä kastikkeita? Ripaus soijakastiketta ja seesamiöljyä tekevät ihmeitä. Minun on sanottava, että ruoanlaitto kuulostaa melko houkuttelevalta. Olet tervetullut mukaan illalliselle, joskus. Olisin kunnia! Tuonko jälkiruoan? Se olisi ihmeellistä. Makea loppu on välttämätön. Voin piiskata suklaamousseja. Nyt, se kuulostaa aivan ihastuttavalta. Täydellinen! Lopetetaan nyt ostokset noille kasviksille. Kyllä, tarvitsen myös tuoretta valkosipulia, se parantaa jokaista ruokaa. Valkosipuli tekee kaikesta paremman. Pitäisikö meidän etsiä joitain? Varmasti. Uskon, että tuolla kioskilla on valkosipulin sipulit. Erinomainen havainto! Mennään eteenpäin. Oppitunti 8. Menestyksen taidot. Uskon, että yksi elämän tärkeä osa on jatkuva oppiminen. Ehdottomasti. Toinen vinkki on jatkuvasti oppia ja hankkia uusia taitoja. Se on tehokas strategia henkilökohtaiseen kehitykseen. Kyllä, se pitää mielemme terävänä ja elämämme mielenkiintoisena. Mitkä taidot ovat mielestäsi välttämättömiä nykymaailmassa? Sanoisin, että digitaalinen lukutaito on ratkaisevan tärkeää. Todellakin. Teknologian ymmärtäminen avaa monia ovia. Se todella tekee. Entä pehmeät taidot, kuten viestintä? Erinomainen pointti. Vahva viestintä on aina kysyttyä. Se voi auttaa melkein missä tahansa tilanteessa, eikö niin? Varmasti. Olipa kyse työstä tai henkilökohtaisesta elämästä, selkeys on avainasemassa. Luovuudella on mielestäni myös merkittävä rooli. Kyllä! Luova ajattelu voi johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin. Innovaatiosta puheen ollen, oletko yrittänyt oppia jotain uutta viime aikoina? Aloin käydä graafisen suunnittelun verkkokursseja. Kuulostaa jännittävältä. Miten se menee tähän mennessä? Haastavaa, mutta palkitsevaa. Se on hauskaa. Voin kuvitella. Olen aina ihaillut suunnittelutyötä. Kiitos.
On mukavaa astua ulos mukavuusalueeltani. Se muistuttaa minua siitä, että minun on nostettava kitarani uudelleen. Soitatko kitaraa? Se on ihanaa. Kyllä, mutta en ole harjoitellut aikoihin. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa uudelleen. Olet oikeassa. Ehkä minun pitäisi liittyä luokkaan. Ryhmäluokka voi olla rohkaiseva. Saatat saada myös uusia ystäviä. Se olisi lisäbonus. Sitoudumme oppimaan yhdessä. Upea idea. Voimme pitää toisemme vastuuseen. Rakastan sitä. Tässä on tarkoitus laajentaa näköalojamme. Ja uusien taitojen hallitsemiseen matkan varrella. Oppitunti 9. Täydellinen pakopaikka. Olen miettinyt tulevaa lomaamme. Kuulostaa jännittävältä. Mitä sinulla on mielessäsi? Suosittelen vähintään viikkoa, jotta voimme todella rentoutua. Se tuntuu järkevältä. Viikko antaisi meille paljon aikaa. Nimenomaan! Kaikki lyhyempi saattaa tuntua liian kiireiseltä. Olen samaa mieltä. Emme halua tuntea, että meillä on aina kiire. Oikein. Meidän pitäisi liota auringossa ja nauttia rannasta. Ehkä voisimme nauttia myös paikallista ruokaa. Ehdottomasti. Haluaisin kokeilla tuoreita mereneläviä päivittäin. Voi! Kuulostaa ihastuttavalta. Onko sinulla mielessäsi suosikkiruoka? En voi vastustaa hyvää katkarapukoktailia. Sinulla on varmasti maku hienommista asioista. Kiitos. Entä sinä? Onko suosikkeja? Olen suuri grillattujen kalatakojen fani. Nuo ovat herkullisia. Voimme suunnitella takoillan rannalla. Voin jo kuvitella sen. Siitä tulee niin hauskaa. Tutkitaan myös joitain paikallisia markkinoita, kun olemme siellä. Kyllä. Haluaisin hakea matkamuistoja. Ja ehkä yritämme neuvotella. Se voi johtaa hauskoihin hetkiin. Nimenomaan. Viikon pitäisi antaa meille runsaasti aikaa sekä rentoutumiseen että seikkailuun. Oppitunti 10. Tyyliseikkailu. Olet näköjään valinnut muutamia mielenkiintoisia asuja. Kyllä, olen melko innoissani. Uskon, että tässä kaupassa on hienoja valikoimia. Se varmasti tekee. Voit vapaasti käyttää sovitushuonetta tuolla. Kiitos. Käytän aikani löytääkseni täydellisen istuvuuden. Kuulostaa viisaalta. On tärkeää kokeilla asioita. Ehdottomasti. Hyvä asu voi tehdä kaiken eron. Oletko koskaan ostanut jotain kokeilematta sitä? Se oli virhe, jonka tein kerran. Mekko ei sopinut ollenkaan. Voin kuvitella, kuinka pettymys sen on täytynyt olla. Se todellakin oli, opin oppitunnin sinä päivänä. Kokeile aina ennen ostamista. Onko sinulla jokin tietty tyyli mielessä tänään? Ajattelen jotain rentoa, mutta tyylikästä. Klassinen valinta. Rentoasut voivat olla hyvin monipuolisia.
Todellakin. Voin pukea ne ylös tai alas vaivattomasti. Ja mukavuus on välttämätöntä, etenkin päivittäisessä käytössä. Nimenomaan. En halua tinkiä mukavuudesta tyylin vuoksi. Se on modernin muodin kauneus. Monet tuotteet tarjoavat molempia. Pidän tämän mielessä valitessani. Ota aikaa. Tulen tutkimaan lisävarusteita. Erinomainen idea. Asusteet voivat nostaa mitä tahansa asua. Odotan innolla, mitä valitset. Kiitos. Tulen pian voittajaksi sovitushuoneesta. En malta odottaa, että pääsen kannustamaan muotivalintojasi. Oppitunti 11. Luonteen ydin. Olen pohtinut sitä, mikä määrittelee luonteen kansakunnan. Se on kiehtova ajatus. Mitä tulee mieleesi? Uskon, että amerikkalaiset tunnetaan anteliaisuudestaan. Ehdottomasti. Ystävällisyyttä nähdään usein eri yhteisöissä. Kyllä, joko vapaaehtoistyön tai naapureiden auttamisen kautta. Se osoittaa vahvaa yhteisöllisyyttä ja tukea. Amerikkalaisilla on taipumus tulla yhteen haastavina aikoina. Tämä solidaarisuus todella korostaa heidän vahvuuttaan. Mielestäni myös kunnollisuudella on tärkeä rooli. Todellakin. Kunnioitus ja ystävällisyys menevät pitkälle. Nimenomaan. Kunnollinen ihminen kohottaa ympärillään olevia. Olen samaa mieltä. Vaatii suurta luonnetta kohdella muita hyvin, asemasta riippumatta. Oletko koskaan kokenut tällaista anteliaisuutta omakohtaisesti? Kyllä. Kerran myrskyn aikana naapurit auttoivat toisiaan epäröimättä. Se on hieno esimerkki yhteisöllisyydestä. Se jätti minuun pysyvän vaikutelman. On sydäntä lämmittävää todistaa. Uskon, että tällaiset toimet innostavat tulevia sukupolvia, eikö niin? Ehdottomasti. Lapset oppivat tarkkailemalla aikuisten toimia. Kuinka voimme kannustaa tällaisiin arvoihin laajemmin? Uskon, että ystävällisyyden edistäminen kouluissa voi vaikuttaa. Kyllä, empatian ja kunnioituksen opettaminen on ratkaisevan tärkeää. Mikä hieno tapa rakentaa vahvempaa yhteiskuntaa. Ja se alkaa pienistä, jokapäiväisistä toimista. Nimenomaan. Me kaikki voimme edistää luonteensa kansakuntaa. Inspiroidakaamme muita omilla teoillamme. Ehdottomasti. Yhdessä voimme luoda positiivista muutosta. Tässä on vahvuus ja säädyllisyys meissä kaikissa. Oppitunti 12. Neuvottelun taide. Kuulin äskettäin työtarjouksesta, joka on melko mielenkiintoinen. Todellako? Kuulostaa lupaavalta. Mitä he sanoivat? He mainitsivat, että heillä on mielessään palkkaluokka, mutta se on avoin neuvotteluille. Se on hyvä tietää. Neuvottelujen avoimuus voi olla hyödyllistä. Todellakin. Se antaa sinulle tilaa puolustaa itseäsi. Mitä mieltä olet siitä, että keskustelet palkasta haastatteluissa? Mielestäni on välttämätöntä olla selvillä odotuksista.
Olen samaa mieltä. Se voi kuitenkin olla hieman epämukavaa, eikö niin? Se voi olla. Mutta rehellisyys on paras politiikka tällaisissa asioissa. Ehdottomasti. Mitä tekisit, jos alkuperäinen tarjous on liian alhainen? Ilmaisin innostukseni roolia kohtaan ja esitän sitten tapaukseni. Se näyttää järkevältä lähestymistavalta. Antaisitko tiettyjä numeroita? Kyllä, perustan sen tutkimukseeni ja alan standardeihini. Siinä on järkeä! On tärkeää tulla valmistautuneeksi. Entä sinä? Miten käsittelet neuvotteluja? Mieluummin olen avoin, mutta säilytän positiivisen sävyn. Se on viisasta! Ystävällinen asenne voi mennä pitkälle. Lisäksi se osoittaa, että olet joukkuepelaaja. Ehdottomasti. Mielestäni kyse on myös win-win-tilanteen löytämisestä. Kyllä. Molempien osapuolten tulisi tuntea olevansa arvostettuja ja tyytyväisiä. Olen innoissani mahdollisuuksista. Keskustelu voi johtaa hyviin tuloksiin. Todellakin. Tässä on navigointi työtarjousten maailmassa onnistuneesti. Kippis sille. Valmistaudumme neuvottelupäivään. Oppitunti 13. Kodin parannusoiveita. Olen miettinyt tapoja parantaa kotiamme. Se on hieno idea. Mistä ehdotat, että aloitamme? Toinen idea on vahvistaa sisääntulopisteitämme, kuten ovia ja ikkunoita. Kuulostaa käytännölliseltä. Turvallisuus on aina etusijalla. Nimenomaan. Vahvat ovet voivat estää ei-toivottuja kävijöitä. Olen samaa mieltä. Entä ikkunoiden päivittäminen? Kyllä. Energiatehokkaat ikkunat voivat säästää rahaa laskuissa. Lisäksi ne pitävät lämpötilan vakaammin talossa. Tämä on win-win-tilanne. Entä estetiikka? Uskon, että oikeat ikkunat voivat parantaa kodin yleistä ilmettä. Ehdottomasti. Tyylikkäät kehykset voivat lisätä merkkiä. Luonteesta puheen ollen, voisimme maalata ovet rohkealla värillä. Se antaisi ehdottomasti lausunnon. Ehkä syvänpunainen tai rauhoittava sininen. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat kauniilta, se olisi kuin tervetuliaismajakka. Nimenomaan. Ja se saattaa saada naapurit uteliaiksi vierailla. Olen ystävällisten vierailujen kannalla. Entä ulkovalaistus? Hieno idea. Hyvä valaistus voi korostaa sisääntulopisteitä kauniisti. Lisäksi se lisää turvallisuutta saapuessasi kotiin pimeän jälkeen. Meidän on todella kartoitettava kaikki nämä parannukset. Kyllä! Pieni suunnittelu voi johtaa upeaan muutokseen. Tehdäänkö tarkistuslista, eikö niin? Täydellinen! Voimme käsitellä yhtä hanketta kerrallaan yhdessä. Oppitunti 14. Kestävyyden henki. On huomattavaa nähdä kansakunnan joustamaton päättäväisyys tuona aikana. Kyllä, päättäväisyys syyttää sotaa. Saksan kanssa voittoon asti oli innostavaa.
Se muistuttaa meitä joustavuuden hengestä, joka ihmisillä voi olla. Ehdottomasti. Monet ihmiset tekivät merkittäviä uhrauksia yhteisen tavoitteen eteen. Luuletko, että tällainen yhtenäisyys on mahdollista tänään? Uskon niin. Historia osoittaa meille usein kollektiivisten ponnistelujen vahvuuden. Se varmasti tekee. Ihmiset voivat kokoontua asian puolesta, johon he uskovat syvästi. Ihmettelen, kuinka he säilyttivät toivoa niin haastavina aikoina. Tämä toivo muuttui toiminnaksi, joka sai ihmiset tukemaan sotatoimia. Todellakin. Sannoinnista vapaaehtoistyöhön jokainen toiminta laskettiin. Ja päättäväisyys voittaa esteet oli ilmeinen koko maassa. Kyllä. Yhteisöt kokoontuivat tukemaan sotilaitaan. Mikä mielestäsi motivoi heitä eniten? Vahva velvollisuuden tunne ja isänmaallisuus, uskon. Siinä on järkeä. Ihmiset halusivat suojella elämäntapaansa. On kiehtovaa, kuinka haastavat ajat voivat muokata kansakunnan luonnetta. Ehdottomasti. Se tuo usein esiin ihmisten parhaat puolet. Voisitko sanoa, että voimme oppia tällaisista historiallisista hetkistä? Ehdottomasti. He opettavat meille joustavuudesta ja yhtenäisyydestä vastoinkäymisten edessä. Ja on tärkeää pysyä lujana sen puolesta, mikä on oikein. Ajaton oppitunti. Voimme viedä tämän hengen elämäämme tänään. Tässä on päättäväisyyden ja kollektiivisen ponnistelun voima. Kyllä, yhdessä voimme saavuttaa suuria asioita. Oppitunti 15. Tennisvoitot. Tiesitkö, että on olemassa merkittäviä pelaajia, joilla on 39 Grand Slam-titteliä? Kyllä, se on hämmästyttävä saavutus. Keneen tarkoitat? Puhun legendaarisesta pelaajasta, joka hallitsi naisten tennistä. Tarkoitat amatööriaikakauden ikonista pelaajaa. Nimenomaan. Hänen nimensä resonoi koko urheilun historiassa. Hänen vaikutuksensa oli todella merkittävä, sekä kentällä että sen ulkopuolella. Ehdottomasti. Hän pohjusti tietä tuleville naisurheilijoiden sukupolville. Oletko lukenut hänen matkastaan menestykseen? Kyllä, on innostavaa nähdä, kuinka hän selviytyi erilaisista haasteista. Hänen intohimonsa peliin oli tarttuva, eikö niin? Todellakin. Oli selvää, että hän rakasti urheilua syvästi. Ja hänellä oli niin merkittäviä taitoja. Hänen ottelunsa olivat jännittäviä katsella. Jokainen tarjoilu ja lentopallo esittivät hänen lahjakkuuttaan ja päättäväisyyttään. Arvostan sitä, kuinka hän auttoi nostamaan naisten tenniksen profiilia. Kyllä! Hän antoi naisille mahdollisuuden kilpailla ammattimaisesti. Ja tänään näemme monien lahjakkaiden naispelaajien kukoistavan. Nimenomaan! Hänen perintönsä inspiroi heitä edelleen. Kuinkahan monta ennätystä vielä tehdään tulevaisuudessa? Vain aika näyttää. Kilpailun henki on kuitenkin edelleen vahva. Odotan innolla seuraavaa mestarien sukupolvea. Minäkin. Tässä on tennislegendoille ja heidän tuomalle jännitykselle. Oppitunti 16. Naurun voima.
Minun on sanottava, että huumori lisää ihanaa kipinää elämään. Olen täysin samaa mieltä. Tykkään nauraa ystävieni kanssa. Mikään ei ole parempaa kuin hyvän naurun jakaminen, eihän? Todellakin. Se luo upeita muistoja yhdessä. Lisäksi nauru saa jokaisen kokoontumisen tuntumaan kevyeltä. Ehdottomasti. Nautin siitä, että tunnen oloni mukavaksi ystävieni ympärillä. Mukavuus on ratkaisevan tärkeää todellisen hauskanpidon ja yhteyden kannalta. Kyllä, kun olen mukava, nauruni virtaa vapaasti. On melkein maagista, kuinka nauru tuo ihmiset yhteen. Niin totta. Jopa yksinkertaisimmat vitsit voivat keventää tunnelmaa. Kuten klassinen miksi kana ylitti tien. Päästäksesi toiselle puolelle, se ei koskaan laiminlytä minua hymyilemään. Nimenomaan. Yksinkertainen huumori on usein parasta. Mikä on suosikkitapasi saada ystävät nauramaan? Nautin hauskojen tarinoiden jakamisesta jokapäiväisestä elämästäni. Ne voivat olla kaikkein suhteellisimmat ja hauskimmat. Entä sinä? Kuinka pidät ystäväsi kikattamassa? Rakastan esiintyä elokuvien hahmoina. Kuulostaa viihdyttävältä. Haluaisin nähdä sen. Saatan jopa lisätä joitain typeriä tanssiliikkeitä sekoitukseen. Tämä on yhdistelmä, jota minun on todistettava. Vakuutan teille, se on ikimuistoinen kokemus. Tässä on huumoria ja ystävyyden iloa. Oppitunti 17. Vapauden hinta. Tämä muistomerkki toimii voimakkaana muistutuksena tehdyistä uhrauksista. Todellakin. Se symboloi vapautta, jota me kaikki vaalimme. Yhdestä voimasta olemme taistelleet ja kuolleet hänen vapautensa puolesta. Se on syvällinen lausunto, joka korostaa yhtenäisyyttä jalossa asiassa. Vain kilometrien päässä täältä Belgiassa sijaitsevat taistelukentät, joissa monet taistelivat rohkeasti. Kyllä. Näissä paikoissa toistuu tarinoita rohkeudesta ja uhrauksesta. Luuletko, että arvostamme todella vapautemme kustannuksia tänään? Se on pohtimisen arvoinen kysymys. Monet eivät ymmärrä kohtaamiaan kamppailuja. Olen samaa mieltä. On tärkeää muistaa ne, jotka tulivat ennen meitä. He varmistivat, että voimme nauttia elämästä, joka meillä on nyt. Kuinka voimme kunnioittaa heidän muistoaan jokapäiväisessä elämässämme? Voimme kouluttaa muita heidän uhrauksistaan ja niiden takana olevasta historiasta. Ehdottomasti. Tieto on arvostuksen perusta. Ja voimme edistää rauhaa ja ymmärrystä tulevien konfliktien estämiseksi. Kyllä. Vuoropuhelun puolustaminen on elintärkeää nykypäivän yhteiskunnassa. Se olisi tapa tunnistaa heidän ponnistelunsa ja varmistaa, että ne eivät olleet turhia. Jokaisen sukupolven tulisi pyrkiä säilyttämään tämä vapaus. Ehdottomasti. Siihen liittyy vastuu, jota emme saa unohtaa. Tehdään tehtävämme levittää tietoisuutta ja kiitollisuutta. Upea sitoutuminen. Tässä on kunnioitettava menneisyyttä ja muokkaamme parempaa tulevaisuutta. Kyllä! Yhdessä voimme tehdä muutoksen. Oppitunti 18. Luovat kotiratkaisut. Olen miettinyt,
miten tätä tilaa voitaisiin parantaa. Olen samaa mieltä. Se kaipaisi hieman enemmän luonnetta, etkö usko? Ehdottomasti. Yksi idea on muuttaa tämä tyhjä seinä kirjahyllyksi lisäämällä hyllyjä. Kuulostaa luovalta. Se lisäisi ehdottomasti säilytystilaa ja tyyliä. Kyllä. Lisäksi se antaisi meille paikan näyttää kaikki suosikkikirjamme. Entä kohteiden uudelleenkäyttö, joita meillä jo on? Se on fantastinen idea. Rakastan vanhojen esineiden käyttöä uusilla tavoilla. Voisimme käyttää puisia laatikoita hyllyinä. Heillä on maalaismainen viehätys. Erinomainen valinta. Ne näyttäisivät hyvältä ja ovat melko edullisia. Voisimme maalata ne eri väreillä, sisustuksemme mukaan. Loistavaa! Se lisäisi tilaan taiteellista kosketusta. Ehkä voisimme myös lisätä kasveja hyllyille raikkaan tunnelman saamiseksi. Hieno idea. Vihreys toisi elämää huoneeseen. Ja se parantaisi myös ilmanlaatua. Se on totta! Jokainen pieni parannus merkitsee. Pitäisikö meidän harkita myös jonkin taideteoksen sisällyttämistä? Kyllä! Muutama kehystetty kuva voi saada tilan tuntumaan lämpimältä ja kutsuvalta. Olen samaa mieltä. Se heijastaa persoonallisuuttamme ja matkojamme. Tehdään luettelo kohteista, joita voimme käyttää uudelleen. Täydellinen. Voimme kerätä kaiken luovaa projektiamme varten. Olen innoissani nähdessäni, kuinka kaikki yhdistyy. Niin, minäkin. Tämä on todella ainutlaatuinen tila. Tässä on taiteellinen seikkailumme kodin parannuksessa. Oppitunti 19. Matkustusseikkailut. Eurooppa on loistava valinta seuraavaan seikkailuun. Ehdottomasti. Olen aina unelmoinut vaeltavani sen historiallisilla kaduilla. Kuinka kauan aiot jäädä? Toivon, että vietän vähintään 2 viikkoa tutkimiseen. Kuulostaa täydelliseltä. Se antaa runsaasti aikaa nähdä niin monia paikkoja. Nimenomaan. Haluan vierailla Pariisin ja Rooman kaltaisissa kaupungeissa. Ne ovat upeita valintoja. Oletko jo luonut reittisuunnitelman? Minulla on muutama idea, mutta mitään ei ole vielä kiveen hakattu. Ei hätää. Jonkinlainen spontaanisuus voi johtaa parhaisiin kokemuksiin. Olen täysin samaa mieltä. Joskus parhaat muistot ovat suunnittelemattomia. Mistä aktiviteeteista olet eniten innoissasi? En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan aitoa italialaista pastaa Roomassa. Kuulostaa herkulliselta, odotan innolla ranskalaisia leivonnaisia. Kuuluisat croissantit, sinun täytyy käydä paikallisessa leipomossa. Aion, ja voisin tuoda takaisin muutaman herkun nautittavaksi. Se olisi ihanaa. Voimme järjestää pienet maistelujuhlat. Harkitsetko kulttuuritoimintaa siellä ollessasi? Kyllä. Haluan käydä museoissa ja tutustua historiallisiin kohteisiin. Täydellinen! Historiasta oppiminen lisää syvyyttä matkalle. Ja tietysti otan paljon kuvia dokumentoidakseni matkamme. Pakollinen!
Nuo muistot kestävät eliniän. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kulttuurin ja ilmapiirin. Tehdään tästä matkasta unohtumaton. Oppitunti 20. Kulinaariset seikkailut. Minun on sanottava, että nämä leivonnaiset ovat aivan herkullisia. He todella ovat. En ole koskaan maistanut mitään aivan samanlaista. Olen samaa mieltä. Kokeilitko jo suklaakroissanttia? Kyllä. Se on hilseilevä ja rikas. Täydellinen yhdistelmä. Uusien asioiden kokeilemisesta puheen ollen, millainen oli kokemuksesi escargotista? Se oli yllättävän ihastuttavaa. Odotin sen olevan todella erilainen. Mielenkiintoista. Olitko huolissasi ennen maistamista? Vähän, myönnän. Ajatus etanoiden syömisestä oli melko pelottava. Ymmärrän sen. Mutta näyttää siltä, että voitit pelkosi. Minä tein. Valkosipulivoi teki kaiken eron. Se kohottaa makua, eikö niin? Todellakin. Se tekee koko kokemuksesta nautinnollisen. Mitä muita seikkailuja sinulla on ollut uusien ruokien kanssa? Kokeilin kerran sushia ensimmäistä kertaa. Se oli silmien avaaja. Sushi voi olla fantastinen, mutta se voi olla myös hankittu maku. Kyllä. Mutta minusta se oli virkistävää ja ihastuttavaa. On hienoa, kuinka uusien ruokien kokeileminen voi laajentaa näköalojamme. Ehdottomasti. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan kulttuurista ja perinteistä. Arvostan sitä. Ruoka on yhdistävä kokemus. Ehdottomasti. Jatkakaamme uusien makujen tutkimista yhdessä. Ihastuttava suunnitelma. Tässä on monia muita kulinaarisia seikkailuja.